Välimäelle. Välimäki levittää. Heiskanen vetää ohjuria, haetaan kiekkoa. Siellä pelaa ruka takana, veto tulee ja Suomi saa haluamansa alun. Suomi siirtyy 1-0 johtoon. Joona Kopponen nelosketju sentteri maalin tekijänä. Ja näin se pitääkin alkaa tämä homma. 3 minuuttia vajaat pelattu ja Suomi 1-0 johtoon Joona Koppasen osumalla. Ja näin hyvä startti nuorille leijonille tähän. Ja tämä tuore maalilaulu Dirlandaa puoli tyhjässä Sabresin kotihallissa kajahtaa ilmoille. Suomi 1-0 johdossa. Hieno pitkä vaihto tällä nelosketjulla. Kiekko pelataan viivaana. Kopponen siinä maskimiehen roolissa numero 15. Tuosta ja veto tanskalaisvahti Kasper Krugin längistä sisään. Suomi johtaa 1-0 ja saa sen alun. Mitä tässä on kaivattukin Koppaselle? Hieno onnistu. Tolvanen laukoo hanakasti. Irtokiekko tulee. Sieltä ronkitaan. Ei ole kuitenkaan vielä maalitiko mahdollisuuksia. Tolvanen käyttää jokiharjulla. Tolvanen vetää uudestaan. Ja siitä kiekko verkkoon. Suomi ylivoimalla 2-0 johtoon. Siinä oli juuri Tanska tainnut tulla täysilukuiseksi. 2-0 ja Suomi ottaa komennon tässä ottelussa. Ja Suomi 2-0 johtoon. Ja onko Aapeli Räsänen maalintekijä vai kuka sieltä maalin edestä? Joka tapauksesta hienon kuvion jälkeen Suomi 2-0 johtoon. Mun mielestä oli Räsänen, joka pääsi riipaunit pistää sitten lähetä ylös. Pistää hienosti ylös tuosta kuitenkin. Siinä saatiin Tolvaselta pari laukausta ja jälkimmäinen laukkaus, niin tanskalaispuolusta ja blokista menee ohi ja kiekko poppaa suoraan Räsäselle, joka nostaa kyllä hienosti takanurkkaan ylös. Räsäselle onnistuminen, Suomi 2-0 johtoon. Näin Boston Collegein hyökkääjä näyttää, että homma toimii. Ensimmäistä kauttaan yliopistoliigassa NCAA:ssa, tai itse asiassa Allsvenskanin puolella. IK Panterin riveissä tällä hetkellä, mutta Malmön organisaatiosta mies kuuluu, pelannut myös ajunnumia peliä siellä. Veto tulee kuitenkin Tanskalta ja terävä veto tulee. Nikolai Krag vie Tanskana 1-2 tilanteeseen tässä ja ylivoimalla kauan ei nokka tuhissut, kun Tanska ratkaisee ja loistava on tuo ranneveto Nikolai Kragissa, joka myös HPK:ssakin käväsi alkukaudesta Lekin kautta sieltä sitten takaisin Tanskan pääsarjaan ja 1-2 tilanne. Tämä oli kyllä huikea tuo Kragin pommi. Oli todella komea kuti, että hän ottaa tyhjät pois ja lähtee siihen pääsee ja itse asiassa ei edes kauhean läheltä, mutta Luukkonen ei oikein reagoida ja kilpikäden ylänurkka. Oli loistava veto, Luukkonen tuossa on siinä vähän maskia. Siinä taitaa olla Välimäki eniten edes maskissa ja kyllä se menee Välimäestä tolle puoleen, mutta Luukkosen pitäisi kyllä niinku löytää tuo kiekko sen lähtökohdasta, että hän ei niinku reagoikaan koko vetoa, että kiekko on maalissa oikeastaan, kun hän heilauttaa kättä. No se siinä sitten Kuokkanen, Heiskanen. Hesalainen käyttää Heiskaselta ja sieltä lähtee veto ja sinne menee. Suomi siirtyy 3-1 johtoon, 4-22 toista erää jäljellä ja tulee onnistuminen kapteeni Välimäelle, joka vie Suomen jälleen 2 maalin johtoon. Hyvä pitkä hyökkäys siinä, tontteja oli yllin kyllin, kunnes Juuso Välimäki pamauttaa Dirlandaan soimaan täällä Buffalo-hallissa. Joo, siinä oli taas Suomelta semmoinen hyökkäys, että me ehdin jo ajatella, että eikö me saada tuonne maaliin eteen painetta ollenkaan. Että meillä on 4 miestä koko ajan pelaamassa kiekkoa ulkopuolella ja sitten on kyllä ihan huikea tämä Välimäen laukaus suoraan syötöstä, että se on ihan ylänurkassa ja 1 mies maalilla. Että sinne tarvittaisiin enemmän sitä painetta. Että Kuokkanen pääsi monta kertaa pitkän kuljetuksen, mutta meillä on vain 1 mies, että 3 hakee syöttöjä ulkoa, niin me tarvittaisiin se. Toiseen laitaan, hyvin pelaa Suomen pakit tällä hetkellä. Jokiharju on se sieltä pakitontilla, jättää taaksepäin. Tyhjät pois, sinne tanskalaispelaaja luistimiin, siinä olisi paikkaa ja sinne kiekko menee maalitekijänä Henri Jokiharju. Suomi 4-1 johtoon ja hyvät otteet jatkuvat tässä toisen erän lopulla. Suomi 3 maalin karkumatkalla ja Henri Jokiharju maalitekijänä. Toinen maali toiseen peliin Jokiharjulle tässä ja hän on löytänyt maalijyvänsä. No siinä on yksinkertainen kaunista maali, eli kiekko on toimitus Miivasta. Meillä on ikoinen kamppailu vastustajan maali edessä tanskalaispuolustajan kanssa ja siitä tulee irtokiekko heidän taakseen ja Jokiharju tulee niinku irtokiekkoon ja lyö sen, että se ei pitäisi tuossa niinku tanskalaispuolustajan työntää Ikosen sen verran maalivahtia päätä, että siellä aukeaa länget, että se menee jäästä läpi. Ikonen tulee hyvin tuolta kulmalta maskiin poikittaisliikkeessä ja tekee sen torjuntatyön vaikeaksi. Just näin, että se vaaditaan tuo tukitoimi tuossa maalin edessä, että me